Kyllä täällä jotenkin pysyy ihan. Vaikka se menee reippaasti. Muista vedä sisäohjasta, se pää on väärinpäin. Hyvä, just noin. Ja sisäpohkeella välillä annat löysää. No vielä päästään jumalautaa. No mä luulen, että päästit sen jo. Vittu, näyttääkö siltä? Mut Henna! Jaaha! Okei, nostettu kun se nostetaan näin. Tää on ku suolaveri. Noi. Noi. Anna raippa siellä jossain kohta. Me tavallaan ohi ja käännä esteelle just ja just. Hyvä. Ja takaisin vie! Ohi! Älä ryvi! Ryvi! Mai! Nom pamppua. Ja vauhtia! Ok. Tai sit vielä toisen kerran. Ei kelpaa. Ei tota video. Otin joo! Apina. Älä hakkaa. Kevennys, kato. No. Kyykky paskalla. Nom. Om nom.